Tiedättekö, minä tiedän, te olette jokainen yksilö. Ette te ole mikään yleisömassa. Siinä tuli totuus. Täällä nastaa, kun eturivistä sanotaan totuus. Takarivissä näköjään vain jollantaa hullua, nytkin vaikka breikki. Aivan. Joo, ei puhuta enää sitä pastaa. Sen sijaan lähdetään. Hei vaan, kiva nähdä sinutkin noin yksilönä ihan yleisön edustajana. Mikä sun nimi on? Mä oon Jyrki. Mikä sä oot? Rovaniemi. Ui, Rovaniemen Katja, se kuuluisa. Jäämerellä lähdetään.